Moi! Hei, kiva kun oot katsomassa tätä videota tänään, koska mä kerron teille salaisuuden, jonka ehkä kaikki tietää. Mutta onko mä koskaan sanonut teille, tai kertonut teille, että mä oon aivan jäätävä nörtti? Ja okei, siis nörtti, aina kun mä käytän sanaa nörtti, niin te tiedätte nyt, että se on siis positiivisessa mielessä. Tänään tää mun tarina liittyy siihen, että mä oon pelannut maailman parhaassa World of Warcraft killas Paragonissa. Siinä killassa mun kanssa samaan aikaan on pelannut silloin aikanaan kymmeniä tyyppejä. Ja me kaikki laitettiin siis meidän sielu, meidän kaikki energia, meidän kaikki osaaminen, meidän kaikki halut, kiinnostukset, meidän käytännössä koko elämä siihen yhteen peliin ja siihen, että me oltaisiin maailman parhaita siinä pelissä. Ja jes, meistä tuli maailman parhaita. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Mä lähdin siitä killasta, lähdin tekemään muita juttuja ja Paragon kiltaa ei ole enää olemassa valitettavasti. Ja nyt tällä videolla mä haluaisin puhua siitä, että hei, että me oltiin aivan jäätävän nörttejä. Mutta mitä tapahtuu nörtille, kun ne kasvaa pelistä ulos? Ja ei välttämättä edes niin, mutta mitä tapahtuu nörtille, kun ne lopettaa pelaamisen? Mä itse asiassa tiedän niistä mun vanhoista pelitutuista aika monta. Monesta niistä on tullut mulla on aivan uskomattoman hyviä kavereita, mä pidän moniin vieläkin yhteyttä, joten mulla oli tällainen etuoikeus pystyä oikeasti kysymään niiltä ihmisiltä, että mitä ne oikeasti tekee nykyään. Eli tein Google-kyselyn ja nyt kerron teille näitä vastauksia, eli oikeita terveisiä Paragonin uskomattomilta uroksilta. Täällä ne tulee. Näissä vastauksissa tuli esille enimmäkseen niin kuin 3 asiaa, jengi kertoi. Eli käytännössä mitä ne niin kuin tekee ammatillisesti nykyään, mitä ne harrastaa ja myöskin mitä ne pelaa nykyään. Musta on ihanaa, että ihmiset oikeasti vieläkin pelaa. Jäätävät nörtit, mitä ne tekisikään elämällään, jos me ei pelattaisi. Me ei tiedettäisi, miten päin me oltaisiin. Ja tietysti sitten ne kertoo myös, että miten ne näkee ihmisiä missä muodossa. Jotkut näkee virtuaalisesti, toiset näkee oikeassa elämässä ja toiset näkee vähän kummallakin tavalla. Ja toiset sitten taas seuraa toisia pelaajia niiden omalla uralla. No, mutta joka tapauksessa ehdottomasti suurin osa ihmisistä on nykyään töissä. Esimerkiksi Balthab, joka pelasi aiemmin Magea, on nykyään golf-alan yrittäjä. Rakets, joka pelasi Rokuea, työskentelee kansainvälisessä firmassa pilvipalveluarkkitehtinä. Nyt mun on pakko oikeasti ottaa puhelin, en mä muista näitä muuten oikein. Geru kertoo, että se on IT-tukihenkilö datakeskuksessa ja Ruksi, jonka kanssa mä en itse asiassa ehtinyt pelata. Ruksi tosiaan kävi Jenkeissä kääntymässä ja se tuli takaisin, laittoi startupin pystyyn porukalla ja ne tekee startupissa koneoppimista. Aika tosi siistejä hommia. Ja sitten joillekin vanhoille pelureille, esimerkiksi Kyylle, joka on ITC-päällikkö, on siunaantunut myös jälkikasvua. Mutta Kyy kertoo silti näillä sanoilla siitä pelistä. Jokainen uusi WoW-traileri saa edelleen kylmät väreet ja tulee se fiilis, jos vielä vähän koittais. Vaikka välillä ei ole aikaa pelata edes pleikkarilla. Ja näin se on. IT-alan tekee muun muassa Tuutti, Arksi, Yliajo, Smirkki. Eli käytännössä se vetää tosi paljon. Tai on vetänyt tota vanhaa Paragonin nörttiporukkaa. Opiskelu on toinen iso juttu, mitä ihmiset vastasivat, että ne tekee. Esimerkiksi Jasrun opiskelee tällä hetkellä tietotekniikkaa ja Manni on valmistumassa myöskin samaiselta alalta. Lyni taas on myöskin valmistumassa pian kokiksi. Myös Altsu opiskelee, se on itse asiassa tällä hetkellä vaihdossa. Päivitys. Altsu on saapunut vaihdosta takaisin Suomeen ja opiskelun lisäksi tekee nykyään myös töitä. No sitten harrastuspuolelta melkein kaikki kertoo, että ne yhä myöskin pelaa jotain. Esimerkiksi Tuutti kertoo sen lisäksi, että on koodiorja, että se pelaa vielä WoWia, Pugvia ja Overwatchia. Myös Dota on kovassa huudossa ehdottomasti tässä porukassa. Esimerkiksi Mirk pelaa sitä. Ja Classic WoW on myös semmoinen juttu, mitä ihmiset odottaa, että olisiko se sitten oikeasti niin herkullista kuin mitä se kaikkien ihmisten muistoissa on. Itse en pelannut silloin, mutta suuri osa näistä nörteistä kyllä pelaa. Ja pelaamisen lisäksi monista tietysti harrastaa myös urheilua, kuin myös minäkin teen.
esimerkiksi Yliojo ja Deva käy salilla ja Deva lähettää teille kaikille nyt sitten tällaisia terveisiä. 65, penkki 70, kyykky ja 200 maasta veto. Toivottavasti ne on vieläkin voimassa. Anteeksi, tää eleily ei liittynyt mitenkään Devaan, se oli vaan tää mun dramaattinen addition tähän sen viestiin. Mä en ole ihan varma, onko ne hyvät. Kyllä ne varmaan isot luvut. Ehkä Deva laita kommentteihin. Ehkä mä pilasin täysin sun viestin. Itse asiassa tästä vanhasta porukasta, jonka mä tunnen itse henkilökohtaisesti pelistä, ainoastaan Yliajo on vielä mukana itse asiassa pelaamassa. Ja mä sain ihan sairaan kivan mahdollisuuden haastatella Yliajoa. Ja mä aion tehdä sen haastattelusta, siitä kyselystä, että millaista on pelata maailman parhaassa killasta, millaista on pelaaminen nykyään verrattuna aiempaan videon, eli käy katsomassa se, laitan linkin tähän joskus myöhemmin. Myös muilla vanhoilla Paragon pelaajilla on jatkunut sit ura elektronisen urheilun tai pelaamisen puolella, muun muassa Fragi pelasi Dota 2, mutta nyt on menossa siis Overwatch Leagueen Philadelphia Fusionin pelaamaan oikeasti ammattipelaajaksi jenkkeihin. Ja vitsi, ei voi muuta sanoa kuin, että oikeasti on aivan mahtavaa nähdä, että ihminen, joka on niin älyttömän taitava, mitä on niinku todellakin ihaillut siinä pelissä, jonka kanssa on ollut niinku todella mahtavaa pelata, että se saa tommosen mahdollisuuden edetä urallaan. Vitsi Fragi, mä oon onnellinen sun puolesta. Mun mielestä ehkä kaikkein siisteintä noista vastauksista, mitä mä sain, on se, että jengi kertoo, että ne oikeasti pitää vieläkin yhteyttä ja ne tietää vähän, mitä muut ihmiset tekee. Esimerkiksi Mirkki sanoo, että ne harva se päivä pelailee vähän porukalla vanhalla Paragonin TS-serverillä. Ja samoin myös, että moni on sitten seuraillut, että mitä ne toiset ihmiset pelaa. Esimerkiksi Fragi kertoo, että se on ollut Seitan kanssa niin samaa matkaa, vetänyt sitä Overwatchia. Ja tosi moni Paragonin pelaaja ylipäätänsäkin on sit seurannut, että miten Seiturilla ja Boyilla on mennyt Overwatchin puolella. Ja sitten tietysti moni mainitsee meidän legendaariset mökkireissut, mitä Paragonilla oli silloin aikanaan. Ja mähän olen niitä yhäkin sitten pitänyt tämänkin jälkeen, eli ollaan nähty aina tietyllä porukalla. Senkin jälkeen ristelemässäkin on käyty, eli oikeasti on tosi kiva nähdä ihmisiä. Vaikka se peli ei yhdistäkään meitä enää, mutta silti voidaan puhua, että muistitteko silloin, kun oli sitä ja tätä, ja katsoa vanhoja videoita ja ihan nostalgiatrippi, koska se oli oikeasti, se oli meidän elämää ja se oli the time of our lives, ainakin mulle. Mutta ehkä tällaisena loppuyhteenvetona voisi sanoa, että ihmiset on päätynyt tosi moni siitä peliporukasta, siitä äärettömän lahjakkaasta peliporukasta aivan upeisiin juttuihin. Mun sielun täyttää ilolla, kun mä saan kuulla, että joku ihminen on vaikka saanut lapsen tai mennyt naimisiin tai muuttaa jenkkeihin. Siis upeita uutisia oikeasti ihmisiltä. Ei voi muut sanoa kuin, että kun jotkut ihmiset joskus ehkä puhuu sitä, että ne on niin katunut sitä, että ne on käyttänyt WoWiin niin hirveän ison osan elämässään. Ja ehkä jos jotkut noistakin ihmisistä katuu. Sitä en kysynyt, se ei ollut mun kysymys numero 4. Kadutko WoWia ja Paragon aikaa? Että mitä ihmiset olisi vastannut siihen. Mutta mä uskon, että me kaikki opittiin sieltä ainakin, että jotain jäi sinne niin kuin reppuun niiden virtuaalisaavutusten lisäksi. Ne ihmiset on ollut aivan uskomattoman hyviä. Me ollaan pelattu aivan älyttömän hyvin, mutta se niiden ihmisten, miten loistavia ne on ollut, niin se on oikeasti siirtynyt nyt selvästi ihmisille myöskin siihen niin sanottuun todelliseen elämään, mitä on helpompi sitten objektiivisesti tällaisten normaalimpien nörtti-ihmisten mitata. Mä haluan lähettää kaikille ihmisille, jotka on viettänyt paljon aikaa pelata, jotka on saanut sieltä paljon ystäviä, upeita kokemuksia. Älkää katsokaa sitä, tehkää elämässänne semmosia juttuja, mistä tykkäätte. Ja arvostakaa niitä ihmissuhteita ja niitä pelikavereita, ketä teillä on. Mä haluaisin nyt kysyä, hei, kirjoittakaa kommentteihin, jos teillä on tämmöisiä samantyylisiä kokemuksia ystävyyksistä, jotka on tullut, tiedätkö, pitkältä jostain internetin syövereistä tullut, ja ihmisiä, joihin te pidätte vieläkin yhteyttä. Hei, toivottavasti oli kiva video. Kertokaa, jos tykkäsit tämän tyylisistä videoista, että mä puhun enemmän näistä pelijutuista. Mä oon toistaiseksi jättänyt ne ihan tarkoituksella pois, mutta itse en ilmeisesti pääse mihinkään näistä nörttiä pelijutuista. Eli jos tykkäsitte, niin hei, ihan oikeasti laittakaa kommentti, koska mä voisin näistäkin puhua siis myös enemmän. Moikka! Mitä mä ehkä haluaisin kysyä, että onko se niin paha olla internetystävä?